Niin, hyvää päivää vaan murmelini. Hani puppelini. Joo, äsken syöty vähän. Aloitin tiskaamaan ja siivoamaan asuntoa, niin. Mä astun keittiön tänne sivuta ja huomenna sitten loput asunnosta. Kiittästi kun tekki, niin hyvää tulloa. Joo, huomenna tullut ainakin kauppakaksi video. Ja viikonloppuna laulan sen tupore yössä Hannes Luotolalle. Ja joku ruokavinkki pitää tehdä. Ottakaa makuutesti sitten. Nyt minä tiedän, se on yllätys makuutesti. Yes. Näin ikään. Uusi päiväsarja katson. Ihan mielenkiintoinen sarja. Näin ikään. Pitäis Partorissakin käydä. Pitää vähän flunssia. Lähkö koko kaverit vai käykö ihan Parturissa. Mutta näitä toivotan kaikille mukavaa torstai-iltoa. Ja palataan astiin. Moikkaa.